todella synkkä tunnelma. Ne vetää poispäin tosta ovesta. Nyt tuli kylmät väreet. 4,3, 4,9. Kato. Nyt se kyllä heiluu. EMF on 2,4. Herranen aika, täällä ei näe kyllä yhtään mitään. Ihan kun siinä ikkunoiden edessä olisi korkea hahmo. Olen. Kuulin ihan saman. Kun pimeys laskeutuu, jokin muuttuu. Aistit herkistyvät, saatat kokea jonkin olemattoman läsnäolon. Onko se mielikuvitusta vai kenties sittenkin totta? Hei, minä olen Rasmus ja tässä on Jere. Moro. Tällä kertaa olemme tulleet tutkimaan Nurmijärvellä sijaitsevaa Nukarin koulumuseota. Tutkimme kohdetta, koska sillä on niin pitkä ja monimuotoinen historia. Rakennus on toiminut esim. Kulkutautisairaalana. Nykyisin Nukarin koulumuseona tunnettu rakennus on rakennettu 1873, mutta siitä ei ole tarkkaa tietoa, mihin tarkoitukseen se on alun perin rakennettu. Jo kuitenkin samana vuonna Nurmijärven ensimmäinen kansakoulu aloitti toimintansa talossa. Koulun perusti läheisen Raalan kartanon rouva Matilda Adler-Kreutz. Opetustoiminnan jälkeen talo on toiminut vuokra-asuntoina, kulkutautisairaalana, terveystalona ja kauppana. Museona rakennus avattiin yleisölle 1981. Joten jos kummittelu on oikeasti olemassa, niin tämä on yksi niistä mahdollisista kohteista, joissa sitä voi ilmetä. Aloitetaan tutkimus ottamalla kohteesta muutamia valokuvia. Yritetään saada kuviin tallentumaan jotain erikoista. Uskotaan, että peilit ja heijastavat pinnat olisivat jotenkin lähempänä rajan takaista maailmaa, tai että ne toimisivat jopa väylinä meidän maailmojen välissä. Tämä on osa syy siihen, miksi otamme kuvia talon ikkunoista. Me ei vielä päästy tänne sisälle. Otetaan jo sisältäkin muutama kuva ikkunan kautta. Tavoitteena on saada kuvissa näkymään jotain hahmoja tai parhaassa tapauksessa jopa kasvot. Vaikka täällä ulkopuolelta vaikuttaakin aika rauhalliselta, sisällä on todella synkkä ja seisahtanut tunnelma. Nyt ollaan otettu rakennuksesta ja sen ikkunoista kuvia. Saa nähdä, tallentuiko niihin mitään ihmeellistä. Saimme kuviin tallentumaan tumman hahmon, muutamat kasvoja muistuttavat ilmestykset ja erittäin puistattavan kummitusmaisen näön. Testataan myyttisiä taikavarpuja, joilla uskotaan pystyvän paikantamaan erilaisia malmeja, kaivon paikkaa ja mahdollisesti myös erilaisia energioita ja henkiolentoja. Mikäli taikavarvut havaitsevat jotain, ne osoittavat samaan suuntaan, menevät ristiin tai osoittavat toisistaan poispäin tai alkavat heilua kummallisesti. Tämä on nyt meidän ensimmäinen kerta, kun testataan näitä kuparisia taikavarpuja. Ei ihan kauheasti ole odotuksia, että kuinka nämä tulevat toimimaan ja minkälaisia reaktioita saadaan aikaiseksi, koska ihmisillä on tyypillisesti tosi ristiriitainen suhtautuminen näihin taikavarpuihin. Mutta lähdetään testaamaan, mitä saadaan näillä aikaiseksi. Kierretään aluksi rakennus ympäri ja katsotaan, havaitseeko taikavarvut mitään talon ympärillä. Tässä kohdassa ihan kun olisi pikkasen vetänyt tähän kulmalle päin. Ei mitään ihan hirmu isoa reaktiota, mutta huomasin semmoisen pienen vetovoiman tässä varvuissa. Kuparisten taikavarpujen uskotaan reagoivan erilaisiin energiakenttiin ja niiden uskotaan värähtelyn ja magnetismin avulla ohjaavan käyttäjää kohteen luokse. Joskus kun on itse kokeillut pajusta tehtyjä taikavarpuja, niin itselläni ei silloin reagoinut juuri mihinkään, mutta tyypillisesti uskotaankin, että kaivon katsominen toimii vain tietyillä ihmisillä, jotka ovat tietystä suvusta. Tässä kohdassa ei mitään. Tässä kulmalla on toinen erikoinen kohta. Jatketaan matkaa. Tyypillisesti kävellessä varvut osoittavat siis eteenpäin, ovat tasaisen välin päässä toisistaan, eivätkä juuri reagoi mihinkään. Joskus reaktiot ovat tosi pieniä ja joskus taas tosi selkeitä. Nyt ne vetää taas, kato, toistaan poispäin. Ihan tosi outoa, kato. Niin kuin ihan selvästi, minkä takia ne tekee tälleen. Ihan kun siinä olisi joku seinä vastassa. En tiedä, se on niinku
Se on ihan niinku just tässä, rakennuksen kulmalla. Reagoi tosi vahvasti. Tuntuu ihan kuin niinku melkein joku työntäisi tota varpua niinku mua päin. Kato, ei ne suostu mene tohon. Onks tässä ovella? Hei kato, nyt sen huomaa. Se on tää ovi, mikä on tässä takana, kato. Ne vetää niinku poispäin tosta ovesta. Ja nyt kato, mitä ei... Nyt tuli kylmät väreet jo heti alkuun, vaikka täällä on vielä näin valosaa tässä pihalla, niin... Silti tää varpujen käyttäytyminen on jotenkin tosi outoa. Ne niinku tossa pitkän matkaa meni ihan normaalisti, mutta tässä talon kulmalla ja tässä oven luona ne käyttäytyy, ne menee ristiin. Päätin kokeilla myös näitä taikavarpuja samasta kohdasta, mistä Rasmus sai voimakkaan reaktion. Ainakaan vielä. Nyt se rupeaa pikkusen kääntymään tonne oven puolelle. Kyllä ne kääntyy. Tosi vahva veto tonne ovelle. Kato, nyt ne menee ihan ristiin. Joo, mulla teki samassa kohdassa saman asian. Tosi outoa. Se, että taikavarpu reagoi molemmilla samassa kohdassa ja samalla lailla, sai meidät molemmat todella hämilleen. Miten tota voi järjellä yrittää selittää? Ainut looginen selitys tälle ilmiölle olisi se, että tässä olisi jotain tosi vahvasti magneettista, joka vetää näitä metallisia varpuja puoleensa, mutta silti jotenkin tosi outoa, että se reagoi molemmilla samalla tavalla, samassa kohdassa ja sitten tuolla monella sivulla nämä ei reagoinut juuri mihinkään. Et miksi just tässä kohdassa? Saa nähdä mitä tuolta sisältä paljastuu. Vähän kävelystä ottavat tietysti tämmöistä heilumista, mutta ei niinku tommoista niinku selkeätä, että niinku ihan vääntää, että se tuntuu ranteissa. Mut tästä sai nyt semmoisen vaikutelman, että tällä puolen taloa ei tuu niin selvästi mitään. Tossa on ehkä niinku vastakkaiset kulmat, mutta toi takakulma oli selkeä. Siellä oli jotain tosi outoa. Eli mennään sitten talon sisälle tutkimaan ja testataan, reagoivatko nämä taikavarput sisätiloissa johon. Kuvaamme infrapunakameralla, koska kummitukset erottuvat tyypillisesti paremmin alemmilla valon taajuuksilla. Eli lähdetään nyt kartoittamaan tätä rakennusta. Tässä huoneessa taikavarput eivät reagoi mihinkään. Tuossa etupihalla, tässä kohdassa mun mielestä oli se pieni reaktio. Katsotaan tuleeko samaa reaktiota täällä rakennuksen sisällä. Ehkä ihan pientä, mutta ei mitään sen kummempaa. Koska se tullut tästä uunista? Ei. Okei, tässäkään ei mitään. Tosi pieni reaktio tuli tossa ikkunan alla. Siirrytään nyt tänne luokkasaliin. Tässä ehkä pikkasen tuon piano. Kuuluuko tästä ovesta? Tässäkään ei juurikaan tule mitään reaktiota taikavarpuilla. Nyt ollaan puolet rakennuksesta tutkittu. Mennään nyt tuonne takakulmalle, missä saatiin molemmat vahvoja reaktioita näillä taikavarpuilla. Tästä löytyykö sisältäpäin selitys siihen. Okei. Mitä se vetää jo siihen takakulmalle selkeästi. Katsotaan, oliko tälläkin kulmalla joku pieni reaktio? Mennään käymään vielä tässä. Huomasimme jälkikäteen videolta, että huoneen kulmalla oli sähkökaappi. Olisiko se voinut olla syy varvuissa tuntuneeseen vetoon? Nämä on jotain opettajan huoneita ollut alun perin. Mutta tietysti tämä ei pitkään aikaa toiminut koulurakennuksena, koska todettiin, että tämä ei ollutkaan sopiva siihen käyttöön. Eli tästähän ei ollut tarkkaa tietoa, että mihin tarkoituksena tämä alun perin oli rakennettu, todennäköisesti johonkin myllyn työntekijöiden käyttöön. Kyllä tää tässä vetää. Okei, avataan ovi, niin katsotaan mitä täällä nyt on. Miksi tää vetää tässä? Tässä on tosi kylmä ilmamassa. Ja katsotaan, se reaktio tuli todennäköisesti joko tosta ihan ulko-ovesta tai sitten tästä pienestä kylmiöstä. Hetkinen, tuopa kuvaa tänne. Mä en tiedä, tossa on tosi pimeätä. Ihan kun siellä olisi jotain pientä liikettä näkynyt. Mutta tuliko se tosta niinku... Mitä siellä näkyy? Siellä on jotain lakanoita tai jotain vaatteita roikkumassa. Ei mitään niinku selkeää syytä löydy. Mistä se tuli? Eli löydettiin nyt kuitenkin muutama kohta, missä löytyi reaktiota näillä taikavarvuilla. Se oli edelleen tuo sama kohta, mikä siellä ulkona reagoi voimakkaasti. Siinä ei niinku löydy mitään semmoista selkeää syytä, mistä se tuli. Ja sitten huomasin nyt, että kun on jotain tämmöisiä isoja metallisia esineitä, niin se ehkä pikkasen saattaa vetää niitä päin, mutta se ei selitä tuommoista voimakasta reaktiota. Käydään nyt samaa reittiä läpi
EMF-mittarin ja sanelimen kanssa ja katsotaan saadaanko samoissa kohdissa jotain tuloksia. Usein henkiolennot puhuvat niin hiljaa, että korvakuulolla on vaikea erottaa niiden ääntä. Siksi käytämmekin sanelinta. Tuleeko EMF:ään mitään lukemaa? Toistaiseksi näkyy vielä 0 taulussa. Mittaamme EMF-lukemia, koska uskotaan, että henkiolennot säteilevät elektromagneettista säteilyä. 15,4 astetta näyttäisi olla lämpö. Uskotaan, että kummitukset käyttävät lämpöenergiaa hyödykseen, ja näin ollen voimme paikantaa niitä mahdollisesti lämpömittarin avulla, poikkeavien ja kylmien ilmamassojen luota. Jos täällä on nyt joku, joka aiheutti niitä reaktioita taikavarpuihin, niin voisitko aiheuttaa jonkun äänen todisteeksi olemassaolostasi? Jo uuden kierroksen alussa sanelimeen tallentui tämä outo vastaus. 0,1. 4,3. Okei. 4,1 tulee tässä oven suulla. Joo. 0. Jos täällä on nyt joku, niin tulee rohkeasti esiin. Tarkennus temppuilee. Taas sama kulma taas. 4,9. 4,9. Siis EMF-lukema. Joo. 0,2. Nyt se loppu. Tarkennus temppuilee taas samassa kohdassa. Tuleeko siellä mitään EMF-lukemaa? Täällä ei tuu enää takaisin tänne päin. Joo. Tämä tarkennus on temppuillut nyt tässä opettajahuoneen kohdalla. Nyt tippuu lämpötila hirveästi. 12,6, kun se oli äsken vielä 15,8. Täällä on tosi paljon kylmempi. Mutta ei EMF-lukemaa. 2,9 tuli nyt. Mistähän se tulee se lukema nyt? Siis se on tullut nyt paikallaan siinä ja hetkellisesti tuli pieni EMF-lukema. Mä otan vielä hetken aikaa tässä. Pitääkö jotain tuossa reunassa? Missä reunassa näkyy? Tässä kamerassa ei näy mitään. Herra liikkuu nyt vähän. Käydään vielä katsomassa tää opettajan huone. Käydään tänne keskelle huonetta. Katsotaan saadaanko tässä vielä jotain lukemaa. Se taisi tulla vähän pidemmältä viime kerralla. Jostain siitä. 2,0, 1,9. Okei. Taas oven suusta. Ota tässä joku äänitys. Jos täällä on joku meidän lisäksemme täällä huoneessa, niin voisitko antaa jonkun äänimerkin? Jos olet joku entinen oppilas, niin anna joku äänimerkki. Jos olet tämän koulun entinen opettaja, niin sano jotain. Tässä rakennuksessa on toiminut myös kulkutautisairaala. Eli oletko kuollut täällä rakennuksessa? Jos mikään näistä kysymyksistä ei liittynyt sinun historiaan, niin kerro, kuka olet ja miksi olet täällä? Eli ollaan nyt tässä ensimmäisessä opettajan huoneessa. Jere haluaisi kysyä vielä muutaman kysymyksen, niin voisitko yrittää vastata kysymyksiin? No terve. Tämä vastaus oli illan älykkäimpiä ja selkeimpiä, mitä sanelimeen tallentui. Jos täällä paikalla on nyt joku, voisitko aiheuttaa jonkin pienen äänen? Vaihtoehtoisesti voit tulla myös tähän pienen laitteen eteen. Tuleeko mitään reaktiota meidän meteeriin? Nollaa näyttää aika lailla. Onko lämpötila tasainen? Lämpötila tasainen. Nyt tuli 1,4. Nolla. Okay. Eli tässä nyt on jatkuvasti muutamia lukemia kuitenkin tullut. Kokeillaan tämmöistä leikkiä. A, B, C. Koska tämä pääty vaikuttaa kaikkein aktiivisimmalle, niin otetaan tässä käyttöön medioiden käyttämä pendulum. Uskotaan, että kristalli sitoo tai vetää puoleensa energioita, tai että se resonoi samalla taajuudella kuin henkiolennot. Näiden uskomusten perusteella olisi mahdollista, että henget pystyisivät liikuttamaan kristallia ja kommunikoimaan sillä tavalla kanssamme. Eli jos täällä on nyt joku tai jokin,
niin voit yrittää tämän kristallin avulla vastata meidän kysymyksiin. Eli kun kysymme kysymyksiä, niin voit yrittää liikuttaa sitä esimerkiksi sivusuuntaan, jolloin se tarkoittaa ei, tai sitten liikuttaa sitä edestakaisin, jolloin se tarkoittaa kyllä. Voidaan nyt aloittaa. Onko tässä huoneessa joku meidän kanssamme? Heittäydyimme tässä testissä estottomasti vaiston varaan, ja tarkoitus oli sitten jälkikäteen tarkastella heilahduksia tarkemmin videolta. Oletko koulun entinen opettaja? Oletko koulun entinen oppilas? Okei, nyt liikahti edestakaisin. Oletko jokin henkilö, joka on kuollut täällä kulkutautisairaalassa? Ei. Ihan kun se olisi vastannut, että se on niinku oppilas ja ei ole siis kuollut silloin, kun tää on ollut sairaalana. Jos olet tyttö, niin liikuta tätä kristallia sivusuunnassa. Jos olet poika, niin liikuta sitä edestakaisin. Eli jos olet tyttö, liikuta sivusuunnassa. Jos olet poika, liikuta edestakaisin. Se tuntuu melkein kuin joku tökkisi tätä välillä. Kristallit saattaa olla pitkä aikaa niin paikallaan ja sitten se tykkää heilahtaa. Olitko koulukiusattu? Miten saa selvää, se on pimeätä tässä. Nyt se liikkuu kyllä sivusuunnassa, eli ei. Tosi selkeä. Tunnetko jotain kaunaa toista oppilasta tai opettajaa kohti? Kato. Eikö se heilahtanut taas edestakaisin? Nyt se kyllä heiluu. Joo. Eli jotain kaunaa hänellä on. Se selittää, minkä takia ne ilmiöt tapahtuu just täällä opettajahuoneessa. Emme tiedä varmaksi, olivatko nämä oikeasti vastauksia vai pelkästään vain käden heiluntaa, mutta vastaukset olivat oudon loogisia, ollakseen vain sattumaa. Haluaisitko saada rauhan? Nyt taas heiluu edestakaisin. Ei kyllä halua. Auttaisiko sinua, jos rukoilisimme puolestasi? Se pyörittää ympyrää. Tai sivusuunnassa, ei ole ihan varma. Lähdetään sitten seuraavaksi vielä tekemään Vintille Spiritbox-istuntoja ja katsotaan saadaanko muita vastauksia. Tässä Vintin ovella 0,5, 0,2 lukema, nyt se loppui. Eli täällä on nyt ihan tosi pimeätä. Ikkunasta kajastaa pikkasen valoa. Vähän tässä tämän Melmeterin näytön valon avulla suunnistaa eteenpäin. Ilta oli tässä vaiheessa jo niin hämärtynyt, että me nähneet eteemme juuri yhtään. Videon valoisuus johtuu infrapunavalosta, jota ihmissilmä ei kuitenkaan voi nähdä. Tämä on aika haastavaa. Kuulitko tämmösen erikoisen äänen? Kuuluu joo. En tiedä mikä se oli. Tai semmoinen. Se tuli sieltä ylhäältä. Lämpötila on 16,5 Celsiusta. EMF on 2,4. Uskaltaako tänne ylös mennä? Mä en edes näe näitä rappusia. Herranen aika, täällä ei näe kyllä yhtään mitään oikeesti. Tässä on ehkä pikkasen lämpötila tippuu, 15 astetta, 14,5. Tää näyttää tosi isolta tää tila. Mennään tosi varovasti. Täällä on erittäin pimeää. Lämpötila tippuu edelleen. 13,4, 13 astetta, 12,4. Täällä ylhäällä on tosi kylmä. EMF on edelleen nollassa. Nyt ei ole täyttä varmuutta, että pystyykö tän ylipäänsä kävelemään. Miten vahvoja nämä kattorakenteet on. Ota, mä katson vähän tällä kameralla. Pysy siinä. Lämpötila on 10,4. Näkyykö täällä mitään liikettä? Hetkinen. Kuvasit tonne vastakkaiselle ikkunalle päästä. Ihan kun sinne ikkunoiden edessä olisi pikkasen näkyy. Semmonen niinku korkea hahmo tuossa oikealla puolella. En tiedä, roikkuuko siellä joku kangas vai... Vintillä näkemämme tumma hahmo saattoi olla ilmiö nimeltä varjoihminen. Pystyimme myös jotenkin aistimaan tämän oudon olennon läsnäolon. Tietysti siinä nyt on tuli vähän tommonen varjo se kohta tuossa niinku toisella puolella. Tuu kattoo tästä kamerasta. No ei oo meidänkään varjo. Okei, mennään tonne pidemmällä. Mennään vähän tutkimaan, että mikä siellä oikein on. Joo. Eli lämpötila on nyt tasainen 10,8 astetta. EMF on nollassa. Täällä on aika hiljaista.
Ikkunat on kiinni, tää on suljettu tila. Oot sä aistinut täällä mitään semmosia ilmavirtoja? Täällä on tosi kylmä. Sen Täällä mä on kylmä huomaan. ja mun mielestä täällä niinku tulee semmosia pieniä ilmavirtoja. Mulla on nyt tosi jännittynyt fiilis. Et me nähdään tuonne peremmälle. Eli kyllä tuolla on tuo ikkuna. Lämpötila on edelleen tasainen, ei tule EMF-lukemaa. Täällä ei roiku ainakaan mitään kangasta, mikä selittäisi sen pitkän hahmon, joka seisoo sinne ikkunan vierellä. Mikä se niin mahtoi olla? Nyt tässä ei näy mitään. Tää on ihan avara tila. Eli ollaan nyt täällä vintin perällä. Ja me ei löydetty mitään loogista selitystä sille tummalle hahmolle, mikä me nähtiin tässä ikkunan sivussa. Se oli tässä ikkunan sivulla ja sit se teki vähän niinku tälleen, että se kurkkas tosta niinku, kun tossa on toi savupiippu, niin ihan kun se olisi kurkannut silleen tälleen, että me tultiin tuolta vintille ylös. Joo, eli aloitetaan tässä Spiritbox-istunta. Uskotaan, että henget pystyisivät kommunikoimaan paremmin Spiritboxin avulla. Laitteen toimintatapa skannata matalia taajuuksia ja radioaaltoja on kuitenkin hyvin kyseenalainen. Eli käytetään nyt Spiritboxin apuna Melmeterin lämpötilaa ja EMF-lukemaa. Sitten meillä on läheisyysanturi, joka hälyttää, jos joku lähestyy meitä. Sitten meillä on Spiritboxissa myös lämpötilahälytin, että jos lämpötila nousee tai laskee, niin se alkaa hälyttämään. Ja sitten meillä on vielä toi lämpökamera, millä me vielä varmistetaan nämä kaikki tulokset. Lämpökameralla toivomme näkevämme muuten näkymättömiä lämpimiä tai kylmiä hahmoja, tai edes yllättäviä lämpötilamuutoksia tai poikkeavuuksia ympäristössä. No niin, me ollaan nyt täällä Nukarin vanhan koulurakennuksen vintillä. Onko täällä muita meidän kanssa? No tässä kaikenlaista laitetta, mutta ei tarvitse pelätä niitä. Tuu vaan rohkeasti tähän lähemmäs. Pystytkö se kommunikoimaan meidän kanssa? Mikä sinun nimesi on? Onko tämä sinulle jollain tavalla merkityksellinen paikka? Jankko sanonut, että on. Jos täällä vintillä nyt oli joku, kun me tultiin tänne, joka nähtiin tuossa ikkunan vieressä, niin voisitko tulla nyt tähän samaan paikkaan uudestaan? Vaikka olimme suhkot varmoja, että emme olleet yksin vintillä, saimme todella vähän vastauksia Spiritboxilla. Kuka tai mikä tämä olento mahtoi olla, joka vältteli tai vaani meitä? Tuntuu vähän viileämmältä. Oletko se sinä? Tule rohkeasti koskettamaan jotain näistä laitteista. Tässä mun niskan takana tuntuu koko ajan semmonen niinku kylmä henkäys. Mä nopeasti kurkkaan, näkyykö täällä mitään. Tarkennustemppu oli heti tässä mun selän takana. Voisitko tulla keskustelemaan meidän kanssa? Miksi piileksit mun selän takana? Tule juttelemaan meidän kanssamme. Oletko ujo? Nyt kuuluu jotain. Eli meillä on tässä nyt tämmönen läheisyysanturi. Eli jos tulet tälleen lähelle, niin se havaitsee sut jo tästä niinku vähän matkan päästä ja alkaa hälyttämään. Niin voit käyttää tätä myös apukeinona kommunikoideksesi kanssamme. Läheisyysanturi luo ympärillään sähkömagneettisen kentän, ja jos jokin orgaaninen tai sähköisellä varauksella varustettu olento lähestyy laitetta, se alkaa hälyttämään. Oletko lapsi vai aikuinen? Oletko tyttö vai poika? Tai mies tai nainen? Oletko ollut täällä rakennuksessa silloin, kun rakennus toimi kulkutautisairaalana? Olen. Kuulin ihan saman. Samalla hetkellä kun Spiritboxista kuului joku vastauksenoloinen sana, lämpökamerassa tapahtui myös jotain muutoksia. Mihin tautiin kuolit? Kuume. Tai polio. Oliko se polio? Onko nyt niin, että kuolinsyysi oli polio? Ja olit täällä kulkutautisairaalassa potilaana?
Sanoiko se kyllä? Saimme sellaisen kuvan Spiritbox-istunnossa, että vintillä ollut henki ei ollut sama, jonka kanssa olimme olleet tekemisissä alakerrassa. Mutta mahtoiko tämä iso ja synkempi olento olla sama, joka jo tutkimuksen alussa näkyy kuitenkin ikkunassa? Minkä ikäisenä kuolit? Näyttäisi siltä, että täällä ei nyt kauheasti tule vastauksia. Sen verran rauhoittui, ettei enää tullut juttelemaan uudestaan kanssamme. Päätimme lopettaa tämän illan tutkimuksen, koska tärkeimmät testit oli jo suoritettu ja koska selkeää yhteyttä henkimaailmaan ei ollut enää havaittavissa. Illan aikana saimme tallennettua muutamia valokuvatodisteita, taikavarpujen outoa käytöstä, EMF-lukemia ja EVP-ääniä sekä mahdollisia vastauksia pendulumilla. Saimme myös muutamia vastauksia Spiritboxilla ja joitain havaintoja myös lämpökameralla. Vaikka tulokset viittaisivat vahvasti johonkin yliluonnolliseen, niin emme voi olla täysin varmoja, onko paikalla oikeasti kummittelua vai oliko syynä vain meidän herkät laitteet ja havainnointimme. Joka tapauksessa paikalla kokemamme ilmiöt ja todisteet antavat sellaisen kuvan, että jotain kummallista tämän rakennuksen sisälle kuitenkin kätkeytyy.